Joo, olen Reijo Kärkkäinen, kuopiolainen kuvataiteilija, syntynyt Pielavedellä, saanut koulutusta taideteollisessa korkeakoulussa graafisen suunnittelun osastolla. Mä olin kuvista kiinnostunut ihan lapsenakin, että mähän muutin lapsena aika monta kertaa, että Pielavedeltä niin kun tultiin Kuopioon ja Kuopiosta sitten Ouluun, niin Oulussa sitten lukioaikaan niin perustettiin sarjakuvaseura ja siellä sitten sen sarjakuvaseuran puheenjohtajan tämän Pentti Nuortimon niin inspiroimana mä hain sitten noita kuvitushommia. Hän oli niin kuin Kaleva-lehdessä töissä, teki sinne sarjakuvaa, Tahava-nimisen sarjakuvaa. Mä sitten itse kanssa innostuin hakemaan noita kuvitushommia ja meni Oulun-lehteen hommia. Siellä oli silloin päätoimittajana tuo Joni Siftesvik ja sehän innostui palkkaamaan tuon nuoren pojan Klopin sinne hommia ja mä pääsin tekemään kuvituksia ja sitten tein samaan kustantamon Liittolehteen kanssa pilapiirroksia koko lukioajan. Sarjakuva maailma oli se, mistä niin eniten saisi semmoista niin inspiraatiota. Tilattiin silloin ulkomailta sarjakuvia, niin kuin esimerkiksi Jenkeistä vanhoja 60-luvun underground-sarjakuvaa ja mä tilasin kans Heavy Metal-lehteä. Se oli semmoinen niin englanninkielinen painos tästä ranskalaisesta Metal Hurlant-lehdestä, joka julkaisi niin aikuisille tarkoitettua sarjakuvaa ja siellä oli tosi kiinnostavan näköistä tämmöistä kuvakulttuuria, joka on varmaan niin vaikuttanut mun nykyiseenkin ilmaisuun. Että huomaa niin tämmöisissä monissa niin uusissa piirroksissa, mitä on tehnyt, niin niissä on sitten semmoista pipertämistä, mitä jos jollakin näitä Metal Hurlantin taiteilijoilla oli. Vuonna 1986 pääsin opiskelemaan taideteolliseen korkeakouluun. Ja siinä välissä suoritin tuossa Sivarin, kävin Vaasassa Huutoniemen mielisairaalassa, olin siellä hoitoapulaisena ja siitä sain sitten inspiraatiota kanssa tuohon töiden etsimiseen Oulussa tuolta kehitysvammalaitokselta ja siellä olin sitten hommissa, kun soitettiin tuolta taideteollisesta korkeakoulusta, että olet päässyt sisälle. Siis mulla oli alun perin tarkoitus, että musta tulee niinku kuvittaja, että se homma mua kiinnosti. Että olisin halunnut tehdä lasten kirjoihin kuvia tai muuta, mutta monet koki, että mun tyyli oli liian raju niihin. Ja se oli jotenkin hassua, kun ajattelin, minkälaisia lastenkirjakuvituksia nykyään näkee, tosi niinku hulvattomia ja rajoja. Että se oli musta niinku lähinnä niinku lasten aliarvioimista, että enemmän tehtiin lastenkirjoja vanhempien ja aikuisten tarpeisiin, kun ajateltiin näitä lapsilukijoita. Kyllä mä etsin noita graafisen suunnittelun hommia. Sitten mulle tuli tästä graafista tietenkin mieleen tämä grafiikka. Meillähän oli graafisen suunnittelulaitoksella siihen aikaan oma toi grafiikan paja. Siellä mä sitten innostuin tekemään metalligrafiikkaa. Ja siellä oli opettajana Tania Ubalet, turkulainen taidegraafikko, joka kävi niin tuntiopettajana siellä opettamassa. Hän niin sanoi tekniikan puolelta tietenkin, että mitä pitää tehdä syövyttämisessä ja muussa ja vedostamisessa. Ja sitten kun tavallaan löysi semmoisen niin hyvin rajonkin syövytysprosessin kautta niin tämmöistä omaa rujoa viivaa, niin Tania innostui niistä töistä ja hommasi mulle ensimmäisen näyttelyn tuonne Turkuun. Siellä oli semmoinen galleria aikana kuin Rantagalleria. Ja se oli semmoinen niin ensimmäisiä sykäyksiä taiteen polulle sitten. Mutta sitten taas toisaalta, kun tämä leipäpuoli piti hommata, niin sitten haisteli samaan aikaan näitä graafisen suunnitteluhommia. Ja tein näitä taitohommia Hesariin, mutta samaan aikaan mä sinne kuvitin ja sitten freelance-graafikon työ oli siihen aika semmoista kauppalopohommaa, että sitä niin näytesalkun kanssa kierreltiin kustantajalta toiselle ja kun ei ollut siihen aikaan mitään tämmöisiä omia portfoliosivuja, niin sitä kävi niin henkilökohtaisesti esittelemässä omaa tekemistä ja se sitten oli tapa työllistää itsensä. Mä sain kuvitushommia Image-lehteen, tein jonkun kuvan muistaakseni ja
Voimalehteenkin. Tein muutama kuva ja tämmöisiä niin kuin satunnaisia pistokekkoja. Tuo muutaman kirjan kannen tein Otavalle kanssa. Ja parhaiten mua työllisti niin Hesarin ohella tuo Yhtyneet kuvalehdet. Et sinne mä tein niin kuin sarjakuvaa 3 vuoden ajan 2 eri käsikirjoittajille, Timo Parvelalle ja Tuula Kallioniemelle. Niin ne oli molemmat tosi lahjakkaita lastenkirjailijoita. Se oli hauska prosessi. Tosin hyvin työläs, että vei aikaa, kun mulle tuli sitten käsikirjoitusliuskat ja mä niiden liuskojen perusteella sitten tein tämmöisen ruutujaon. Se oli niin kuin olisi jonkun filmin ohjannut, että ruutujako ja ensin tietenkin piti nämä päähenkilöt suunnitella ja siihen meni semmoinen 2 viikkoa. Oppikirjaa mä tein VSOlle lukiolaisten äidinkielen kirjaa niin kuvituksia. No sitten kun tämä Pakito oli sitten tässä viereisessä talossa taideteollisessa korkeakoulussa pitämässä tätä serigrafiakurssia, niin hän sitten tuli vieraalle työhuoneelle ja näki näitä mun etsauksia, niin hän halusi sitten niistä tehdä tämän serigrafiakirjan. Eli lähetin hänelle kaiken mustavalkoisen kopion ja hän painonnisti semmoisen serigrafiakirjan nimeltä Pielavesi. Pakito teki siihen kaiken tämän värisuunnittelun, että mä laitoin hänellä vaan mustavalkoiset etsaukset ja sitten hän pyysi kasaan kaiken maailman työhrypaperita, mitä siinä painamisessa syntyy. Ja hän käytti näitä tämmöisenä niin väreinä siinä. Ja tää oli siinä mielessä merkittävä sarja, että kun mä tein näitä etsauksia, niin ne mustavalkoiset originaalietsaukset, niin ne silloin osti tuo Helsingin kaupungin taidemuseo kokoelmien koko satsi. Niin silloin tuli jotakin, että oho. Se oli sinällään hassua, että mä olin hakenut heidän tämän gallerian, Kluvin gallerian näillä töillä esille. Sieltä tuli Björklöv soitti, että et saanut näyttelyaikaa valitettavasti, mutta haluamme ostaa teokset kokoelmiin. Lopputulos oli tosi hieno, että Pakito ja hänen ryhmänsä tai kustantamansa kautta niin mun taas ilmestynyt 5 kirjaa yhteensä. Mutta tosiaan tämä Pakito teki aivan mahtavan työn tässä, kun se painoi. Tää oli 200 kappaleen painos. Tuossa oli tarina mun tuosta sedästäköhän se oli. Tämän tarinan mukaan oli pontikkaa keittämässä tuolla vuorella ja sitten syntymäkylän lähellä ja sitten se oli kohdannut Jeesuksen, joka oli tullut moittimaan häntä, että hän tekee sunnuntaina töitä. Jeesus ei moittinut häntä siitä, että hän keittää pontikkaa, vaan siitä, että hän tekee pyhäpäivänä töitä. Mä tykkään piirtää, mutta sitten tussipiirros yhtäkkiä saattaa muuttua akryylityöksi sen takia, kun se menee pieleen se piirtäminen. Ja tussi sillä, että jos haluaa tehdä tussipiirroksen, niin se täytyy se viivan onnistua, että ei sitä korjalla enää sen jälkeen. Mutta mä oon sitten monesti tussipiirroksia saattanut siihen päälle liimata jotakin papereita tai akryyliä levittää ja sitten jatkaa sitä piirtämällä huopakynällä ja muuten. Sitten maalauksessa kanssa tykkään sekoittaa eri tekniikoita, että akryylimaalaus on siitä kiitollinen, että kun se kuivuu nopeasti, niin sen pystyy aika pian jatkamaan. Spraymaaleja kokeilin yhdessä vaiheessa, mutta se vaihtelee. Jotkut työt syntyy hyvinkin spontaanisti ja sillä tavalla, että tuntuu siltä, että tämä on hyvä ja se tuntuu hyvältä vielä muutaman päivän päästä sitten päättelee, että tämä on valmis. Töitä muokatessa niin prosessi saattaa mennä vaikka sillä tavalla, että rupeaa lastalla puukolla kaapimaan kerroksia pois ja sitten jos siihen on liimannut jotakin paperia päälle ja se repeytyy, niin sitten niistä repeytymistä tulee semmoisia hauskoja jälkiä, mistä mä oon tykännyt esimerkiksi, kun oon käynyt Berliinissä vaikka ja siellä nähnyt näitä seinä tai joku tämmöinen julistetolppa on täynnä eri aikakerroksilta liimattuja, revittyjä, laitettua materiaa, niin sitten tulee semmoinen sillä tavalla hieno kokonaisuus, mitä on aika vaikea tehdessä
tehdessä saada itse aikaiseksi muuten kuin sillä tavalla, että sitä työstää sitä teosta niin kuin mahdollisimman pitkään ajan kuluessa, niin siihen itsekin pystyy saamaan semmoisia aikakerroksia työ, niin ei voi väkisin tehdä sitä semmoiseksi rajun näköiseksi. Sen pitää niinku työ elää omaa elämäänsä ja sitten jossain vaiheessa sitä vaan huomaa, että nyt palaset on kohdallaan ja tää on hyvä ja sen jättää siihen. Joo, tää on just sillä, että kun mulla oli pitkään tommonen teepaita, jonka oli saanut lapsilta ja puolisolta lahjaksi. Tuommoissa on Carl Parksin piirtämä raivaava akuankka. Mä sitten teepaidan sitten tähän laitoin, mistä se nimi My Favorite T-shirt. No tässä mä sitten rupesin koostamaan tätä teosta niin erilaisista palasista, laudan pätkistä ja värialueesta. Tässä koostuu niinku tää teos näistä valkoisista väriläiskistä, jotka on siihen viimeiseksi lisätty. Mutta sitten täällä on niinku näkyy vanhoista pahville tehdyistä piirroksista palasia. Et mä oon saattanut käyttää niinku monissa töissä elementtejä, jos sillä että on leikannut jo jotakin toista työtä, joka on mennyt pilalle ja sitten se vanhasta työstä leikattuja palasia niin liitän niittaamalla ja liimaamalla työhön ja sitten sitä viimeistelen piirtämällä ja viivoilla ja teen semmoista kaaosta, jota mä sitten jäsennän niin kauan aikaa, että omasta mielestä ne palaset loksahtaa paikalle. Tässäkin varmaan on, kun tää on ollut aika tämmöisessä tasapaksussa valöörissä. Ennen tuon valkoisen lisäämistä, niin mä oon sen valkoisen siihen läjättänyt viimeiseksi päälle, että siihen tulee sitten semmoista niinku syvyysvaikutelmaa. Näitä on tullut sulla työstettyä sitten tuon isompien maalausten tekemisen ohella. Joo. Tämä oli se ensimmäinen, jonka mä tein 2019. Kulloisenkin töitä niin tarkastelee eri tavalla, niin siinä aikana kun on tehnyt, niin sitä on niin ollut eri ihminen ja sitä on vaikea niin joihinkin töihin jälkikäteen palata, koska sitä on niin ihmisenä muuttunut. Että ei välttämättä ole ihan samat ajatukset päässä, mitä sillä on ollut, kun niitä töitä on sillä hetkellä tehnyt.